Menipä improlla nyt. Ei se mitään. Välillä voi mennä improlla. Pitää ruveta näitä tyyppejä oikeesti jo siirtämään, eikä käy huonosti kohta. Oh, mitä voi ihan kohta kyllä käydä, kun rupeen miettii. Onko täällä... Sillä on kyllä paikkaa sua nakata mihinkään. Fuck. Turvaudutaan siihen tuttuun paikkaan. Elikkä tänne. Mutta siis täällä pitäisi niinku olla Captain. Ei oo Captain Jack. Captain ja Commander vielä. Joo. Ja vähintään kaksi tyyppiä on vielä jossakin. Stay cool. Siinä. En tiedä, onko väärä liike, mutta no. Se on nyt liike. Hello? Mitä? Ehkä tuonne sisälle vielä jostakin pääsi. Uskosin ainakin. Et jos siellä on lisää porukkaa tai sitten on molemmat tuolla ylhäällä kyynyttää kahdesta tai jotain. Who knows? Probably you. It's a trap! Joo. Otapa sieltä kitsi. Heavy blade. Missään myytävää. Pistetään kirppis pystyykö täältä päästä. Ilman, että menettää ääntä. Pihaa kirppis. Hyp! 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 Tuonne pääsee sisään. Okei. Okay. Vähän se jo kurkista. Vai please don't. Jät kiinni tuolla menolla. Kun haemme nyrkkitappeluksi, niin ei mitään hätää. Mene! Missä he ovat? Missä kaikki ovat? Sä jalat pallaa, mutta ei se haittaa. Ei oo tunnu missä. Okei, no ehkä mä menen tuohon köyden päälle norkoille ja kahtelen tästä yläilmiöstä, kun tässä kertaa on paikka. Hitto, siellä on muuten lössi. Mutta siellä ei oo yksikään niistä minun targeteista, koska se merkkaa ne ihan eri tavalla. Siellä oli muutama kaveri. Kuka sinä olet? Hello the mate. Who are you? Kannattaako mun sua tappaa? Ehkä kannattaa ennen kuin sä huomaat, kahtelet ylöspäin ja rupeat venyttelemään. Hei, mikä sökkeli? Kolme siellä katolla, tulkaa alas sieltä. Get down! Get the jump! Älä sitä tee. Musta kyykkiä. Mene! Näkki! Mene! Ei ku alas! Get down, limran down! Shh. Ah, get! Tuo kaveri taitaa nukkua. Yes. Nuku hyvin! Ahaa! Ambush! Ja se oli heti valmiina. Oh, come on! Eiku kilpi! Lock on, kilpi, come on! Heti valmiina.
Joo, minulla oli kilpi ja se ei välittänyt yhtä. Tämä on kaveri, joka kestää. Ja kestää! Ja kestää! Ei saa tapoilla, mutta ei kestä ennä. Tai. Sinne meni. 1-2. Brutaali murhaus. Mukava herätä tommos. Okei. Things. Joo. Entä oliko mulla aarteet molemmat täältä? Joo, okei. Okay. Okay, yksi tyyppi vielä. Careful. Any gets? Niin ainakin pitää myös muistaa ehtiä tässä ihan kohta. Ei kun siellä yläkerrassa oli. Joo. Ja tuolla oli toi hirmuinen varasto, luoja tietää mitä ja kaikkea. Ja sulla tippu puskana perhana. 95 kolikkia, jes. Te pysytte siellä ja ette koskaan niin kun lähde tulemaan tänne, niin se on ihan jees. Semmoisen 11 oikeastaan, että tää siirrytte. Kyllä joo. Mene! Näkki! Kaveri kantoo! Let's go! So go! Täällä on sulle mukavasti pusikko. Katoo perhana. Katoo perhana, kun oli sopimista. Are you my target? Sinulla on nimittäin semmonen kypärä ja ase ja vähän se niinku hartioitakin siihen malliin, että sinä voisit olla vaikka johtajamies. Kertellä oli riisimmarisi. Älä! Mene vain. Okei. Okay. Oliko se yksi? En tiedä. Henki lähti kuitenkin. Carry me. Joo, nää kannattaa. Ei se ollut se vielä lähellä, että olisi loppunut portat. Siinä on sinulle pusikko, ja siinä on sinulle, ja siinä sinulle. Eikö se ollut vieläkään? Ole vaan kyyksä. Kahvitauko. Sitä pitää tankata kohta lisää. Niin, oliks se toinen niistä? Ei. Okei. Okay. Se ei ollut Captain Jack. Ei oo Captain Jack. Ei oo Captain Jack. Täh! Tämä ei oo kyllä nyt yhtään optimaalinen paikka mennä tutkiin tätä, mutta no mennään tutkiin nyt tätä näin. Okay, täällä ei ollut ketään. How about fuck you? Ahaa, kurri. Gina! Captain! Here! Mitä? Die! Siis... Kapteeni laitettu tänne niinku vartijahommi. Nakki napsahti. Joo. Ei siinä. Mies kanttuu. Siirretään sinut vaikka... Aikkaa tänne pukkaa pajunköyttä muitten kanssa ihan vaikka. Siis mitä sä täällä teet? Joo? Okei, no sitten voi ehtiä vaan aarteet ja tämä oli tässä. Oikeastaan tämä oli jo tässä, mutta... Koska aarteet. Siinä ne ottaa niin paljon kaikkea seinän takana. Oh. Tai siltikään vielä vihti juosta liian lujaa, koska täällä voi olla... Päässä ei ollut tyyppejä niin nukkumassa. Pikkuhiluja, jee. Jee, pikkuhiluja. Koska 6 ja 1 kolikko. Nice. Kaikki kotiin päin. Mm.
Getting the gits. Vieläkö? Oli. Joo. Sitä tuolla on. Kyllä tästä muutamaa semmoseen tota niin... tikkari saa ostettua tällä rahalla. Tö! Epäilen suuresti, että Egyptissä myytiin 38 BC tikkareita, mutta no... Tai vuosi sinne tai tänne otat tää ja jätä take it or leave it. Tai enhän minä tiedä, en ollut paikan päällä toteamassa. 200, no niin! That's what I call money. Oliko vielä? Ehkä vähän jotain pientä, joo. Kyllä nuo, kuule, nuo tyypit, kun ne tuolta vartijahommista tulee tänne takaisin. Kyllä ne on ihmeissä. Ne, jos jotkut, on ihmeissä. Sitä mä en tiedä, että miksi joku on laittanut tuonne jauhopussiin 4 kolikkoa, mutta siis... En ole... Tai 5 kolikkoa. En ole täällä tota niin... Judge, mikä se on? Tuomitsemassa. En ole täällä Judge. Judge Dredd, that is. Kata nää molemmat nuolia, mutta tarkistetta. Siinähän se öö menikin sitten, joo. Joo, nuoliahan se, hui. Äkkiä pois. Se on siinä. Lähet. Let's get the fuck out of here. Ja nyt sitten joku. Hei! No miten? No moi! Tuttua turvallista reitti. Like a fucking magician. Kukaan ei vissiin täysin huomannut. Joku oli huomata, mutta... Ei onneksi täysin. Missä se oli? Tossa. Noni. Ja jalathan sitä piti vielä kastella. Eli se tärkein osa tätä speedrun stratsia. Sitten. Siellä olisi papereita. Ja siellä on papereita. Niin paljon papereita. Tästä on oikeastaan... Ei mitään fast travelia. Ei tarvitse. Ei se ole niin kaukana. Plus pääsee ihastelemaan tätä kaupunkia tarkemmin sitten. Mutta voisi ainakin teille vaikka merkat. Joo. Mikäs? Serapis United. Sidequest level 10. Joo. Ah, onko mulla... Niin joo. Gearit. Koska... Gear. Metal Gear. Joo. Critical Hit Rate 2. Joo. Found in this Shiva Oasis. Shiva. At the Oracle of Zeus, a moon inter... Mitä? Intricate details of the life of Amun are sculptured into the blade. Cool. Se laitetaan käyttöön, koska upgrade. Tuliko meillä double sword teihin mitään upgrade? Tämä on kyllä ostettava heti. Onko sen olon, että tämän parissa tulee olemaan hauskaa? Mä itse ainakin voin sanoa, että tämän parissa on tullut erittäin nopeasti itsellä hauskaa. Joten kyllä suosittelen. Sillä ei oikeasti tää on laaja, iso, tekemistä on niinku paljon, visuaalisesti tosi hienon näköinen Assassin's Creed. Tietysti joo, koska Ubisoftin laajat, isot, massiiviset, kunnianhimoiset pelit, niin tietysti siellä on niitä pukeja ja glitsejä. Mutta ne on vaan oikeastaan osittain jopa hauskoja, kun niitä tapahtuu, koska ne ei ole mitään peliä rikkovia, ei ainakaan vielä ollut. Ja vapaus edetä sillä lailla, kun itse tykkää, niin kyllä mä suosittelen, jos tämmöiset aiheet yhtään niin kuin mielenkiintoa herättää, niin tämä on jälleen kerran näitä pelejä, missä tekeminen ei lopu ihan kovinkaan äkkiä. Tämä on jälleen näitä. Ja näitä on tullut aika paljon tässä about vuoden sisällä. Näitä on aika monta tullut eri platformeille, ja tämä on yksi lisä. Pleikkarille. Muun muassa. Kuitenkin. Things. Hetkinen. Mikä mulla on käytössä? Tuo. Tunteja varmasti myös menee. Kyllä uskoisin jo.
Että en tiedä, onko vielä tullut How Long to Beat-arviota. Se on yksi nettisivu, mistä itse käy kahtomaan se, jos kaipaa jotakin semmoista semilyhyyttä peliä, vaikka niinku välillä semmoista vaihtelua, niin sieltä How Long to Beat, niin siellä ne tulee semmoista ja karkeita arvioita. En tiedä, onko vielä tästä tullut, mutta en ihmettele, vaikka olisikin. Mutta sieltä saa semmoista vähän se osviittaa, plus pystyy omaa pelityyliä kahtomaan, että mikä se olisi niistä. Jos haluaa sillä ei spoilereita, koska jokainen pelityyli on erilainen loppujen lopuksi. Kuten esimerkiksi vaikka tämä, että itse jää lukemaan ja miettimään hyvin pitkäksi aikaa, että mitä aseita käyttää, mitä myy pois. Jotkut vaan niin kuin laittaa heti sen parhaan mahdollisen ja myy loput pois. Mutta jos itse haluaa jostakin vaikka olisi heikompi ase ja siinä olisi vaikka toi Bleeding on Hit esimerkiksi vaikka korkeampi. Niin, sitten mä haluan vähän sellaista strategista ominaisuutta miettiä, että mitä aseita mä käytän. Että nämähän on vaan sitten pelaajasta riippuvaisia, koska nyt mä mietin tätä, koska tässä on Critical Hitti ja Adrenaline, niin molemmissa on 2 pistettä, tai leveliä, mitä noi onkaan, pointsia. Tässä olisi Combo Multiplier, Wombo Combo. Damage 104. Että sinällään ei niin iso määrä damagea lisää, niin ei joo. Eikö hetkinen, oliko mulla jotain kilpiä tullut? Eiköhän mä kilpiä edes käyty? Mitä? Onpas mulla kilpi. What? Eiköhän mä kilpiä edes käytä? No ei, nyt mä sekoitin kyllä ihan johonkin muuhun peliin. Koska yhdessä pelissä, mikä on myöskin ja mitä pelaa Grimdav, niin oikein vanha semmonen top-down RPG, jos niin kuin vaikka esimerkiksi Diablosta on tykännyt sarjana. Vaikka ykönen ja kakonen niin kuin ehdottomasti oma suosikki. Niin se on samantyylinen. Niin siinä hahmolla mä en käytä kilpeä, niin siihen nyt sekoitetaan. Eihän mä edes käytä kilpeä. Käytänhän, mutta tässä pelissä siis... Niin, things, kahvia ihan kohta. Bronze Shield. Ranged Resistance. Tää toivoo, että ei osu. Mennään sille. Onko mä upgradeit? Ei, mulla puuttuu vielä... Joo, vaikka ja mitä. Vaikka ja ketä. Tämä on miinuspuoli, jota mä voin kertoa. Tai siis, joo. En mä tiedä, kerronko vai enkö kerro, että miten tää craftaaminen tässä on vähän se. Ei loppuun asti joka asiassa mietitty. No, sen voi itsekin sitten oivalta. Increase melee damage, paljonko? 65. Summer 69. Joo. No sitä me ei saa kuitenkaan vielä. Se vaatii puita, halakoja. Tämä vaatii... Olikohan tuo nyt iron ja sitten joku leather. Ja tämäkin vaatii puita. Ja kameli, se ei vaadi mitään. Se on paras. Wanderer. Pitäisikö meidän vaihtaa pukua väliin? Toggle hood. Bayex outfit. Tämä tuli jostakin, mutta en halua näyttää tommoiselta nyt. Kiitos, ei. Tää kahtoo, että jos täällä kauppialla olisi jotakin oikein eeppisiä vaatteita, niin sitten voidaan harkita, että vaihetta. Mutta mennään ainakin nyt tonne vielä ensin, ja sitten mä käyn tankkaamassa äkkiä kahvia lisää. Äkkiä. Älä tuu ettei. Ohituskaista. Onpa hienon näköinen toi miekka. Se miten se hohtaa sinne. That's cool. Okei. Oikein hieno. Ja siis jälleen kerran. Ubisoftin isot firmat, monta eri tiimiä sieltä sun täältä ympäri maailmaa. Ovat osanneet se tiimi, joka on laitettu rakentamaan näitä alueita. Aivan loistavaa työtä sen suhteen. Tähän asti ainakin niin kuin tämä ensimmäinen alue Aleksandria ja sitten toi aavikkoalueet ja siellä tekemiset, pienet kylät, on tunnelma löydetty kohilleen sen suhteen, että mitä on haluttu tehdä.
aikakauteen sopivaksi ynnä muuta. So few Egyptians are coming to temple. Where are my Seni and Senu? Senu. So sad to see the Serapion so quiet. Etelläs. Ketä tässä on? Kleopatra. Eikö eikä ole? Onpa Kleopatra. Joo, close enough. En muistanut, että sillä oli näin jykevä massiivinen upea partta. Ei se vittää. Interact. Please. Tiedä sitä kahviaankin. Great Serapis. Are you as merciful as Amun? Welcome, brother. Thank you, priest. It is good to see Egyptians come back. Since my drummer was jailed, it has been quiet. The silence is striking. Quiet. A tanner jailed my drummer, accused him of stealing a precious Nubian lion skin from the Daiwats. Poor soul even worked for him. Tragic. He is an honest man. Leave this in my hands, priest. Okay. Ja sitten sä kävelet sinne patsaan taakse. Magi, my drummer is in the Kibotos arsenal nearest the library. Serapis walk with you. And you, priest. Yes. You too. Okei. Okay. Mutta niin, sitä kahvia. Sitten voitais oikeastaan myöskin kahtua noi skillit, että olisiko siellä jotain, mitä haluaa uutta aktivoida, mutta sitä ennen pitää käydä suorittamassa tankkaus, BRP. Jos. Se on. Elikkä. Abilities. Johto vähän paremmin laittaa. No. Ability point 1. Melkein level up. Level get. Sinällään mä haluan sen säästää. Eikö tää maksanut 2? Eikö se oli 1? No, ei vielä ole edes sillä mitään tarvetta ja kiirettä, mitään edes aktivoinut. Mitä? Paperi? Eläni. Onko semmonenkin tässä jossakin? No on. Ehi tota niin paperi. Mitäpä ehi tota niin paperi. Koska näki on ihan mielenkiintoisia, kunhan niitä vaan ottaa ja alkaa tutkimaan sitten paremmalla ajalla, koska semmosia vähän niinku vaikuttaisi aarteen metsästykseltä. Mä en ole vielä yhden yhtä niitä kylläkään selvittänyt, mutta sen verta alussa tässä itse vielä onkin, että ei ole vielä ollut semmoista mahista. Voisiko olla yläkerrassa? Onko papereita? Onko lupia? Siinähän on papereita. No yleensä ollut aina samannäköisellä pöydällä, ei ole. Kaikilla pitää olla semmonen tietty paperipöytä. Papyrussulla pöytä. Ting! Eikö? Eikö meninkö mä ehkä ohita? Oliko se jossain musta? Onko se edes tämä rakennus? Ei, se on niinku... Se on jossakin tuu. Minäpä menen tästä äkkiä alas. Oi! Vähän meni nilikas, mutta kukkaan ei huomannut. Eli... Oi! Mitä? Eli? Hoi! Hoi! Missä olet? Se näyttäisi, että se on yläkerrassa, mutta missä? Joku aivan eri rakennus vielä. Mennäänpä Helen kautta. Kiipeileminen siitä muuten. Se on nyt niin paljon kehittyneempää, mitä aikaisemmin edes joskus ollut. Koska huomattavasti ensinnäkin vapaampaa, jälleen kerran niin kuin enämpi vapaampaa,
mistä mä niinku heitinkin heti haasten, että hei, sellaista peliä pelannut kuin Breath of the Wild. Sinä olet Assassin's Creed. Otahan ja käyttäydy nyt sitten tuolla ulkomaailmassa luonnossa sen mukaisesti. Kyllä se käyttäytyy sen mukaisesti. Sen enempää en viittausta heitä, että jos joku ei ole ihan varma, mitä Breath of the Wildissa on, niin sitten ei tule ainakaan spoilerones. Siinä on paperi. In the south section of Mariotis Lake, there is an island full of ruins. A man stares at me all day. It's quite a bother. So I'm hiding behind a column that blocks his sight. Just. Tämmösiä vihjeitä. Ja aartemetsästystä sen mukaan sitten. Mutta ennen niitä. On yksi questi aukastuna. Sitten ainakin kaksi questia lisää. Ainakin ne, mitkä tietää. Justiinsa questit merkkaa tällai huutomerkille. Näistä ei ole täysin varma, että mitä ne on, koska kysymysmerkki niin käydä selvittämässä, että onko siellä jotain mielekästä itselle. Eiku täälläkin on vielä yksi. Onko täällä hevosarata? Eiku hippu. Mitä? Earn dramakas and mounts by confronting your opponents. On! Okei. Okay. Täällä on vielä quest. Get. Joo. Ja täällä. Ja täällä, voi ei. Nyt kahtoo aivan liian kauas. How do I get quests? Asked for assistance in freeing his drummer, a man who was unjustly jailed by Fulakitai? Otetaan se. Otetaan se ja lähdetään suorittamaan sitä pois alta. For the people. We help the people. B-lainilla. Helepoin. Oo, oh, ja sieltä aukenee maisema. Oh, fuck yeah, that's beautiful. On se nättiä ja nanna. Nättiä ja nannaa vähintäänkin. Kato! Sinä huomasit, ne linnut. Mitä ne tekee? Ne lentää. Ne miettii kuinka lintu. How to bird. Joo. Op op! Ai. Minä vähän kahtoinkin. Nyt sattuu Juhaa leukaa. Mitä? Mitäs? Siis niinku tässä on hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla tää on maailma rakennettu ja kaupungit rakennettu avonaisemmaksi liikkua. Tässä on oikein hyvä esimerkki siitä. Koska tää tuntuu huomattavasti enemmän avoimelta liikkua. Ei oo semmonen täyteen ähätetty. Semmonen hyvin hyvin vaikeasti kuljettava, koska ahtaat paikat. Mihin tietty on, jos on Assassin's Creed-pelejä pelannut, niin oli jo oikeastaan vähän sen tottunut. Ainakin tossa ykönen, kakonen ja... Kyllä se osittain toi Ezion se saakan se, mikä tää nyt on. Brotherhood oli vähän sama. Mutta sitten siitä eteenpäin. Kolmonen taisi olla ensimmäinen, joka oli ihan kunnollisesti maailma aukastu sillä, että se ei ole niin ahdas. Mihin sä haluat tämän lentää? Neo! Haluat, että mä menen jonnekin. Ja siis niin jostain syystä aina tulee tästä värimaailmasta ja väripaletista, mitä on tehty, ja arkkitehtuurista. Siitä tulee niin jostain syystä Plekkari Ykösen Herkules mieleen. Mä en tiedä miksi, mutta se vain tulee itselle mieleen. Eikä siinä ole mitään niinku väärää. Siinäpä tulee, mutta siis... Mitä? Senu? Miksi? Senu! Senu! Katoppa äkki. Senun skannausvoimat. Ha! There you are. Hetkinen ja seis. Onko tää... No... Onpa tutun näköistä.
Onpa tosiaan niin tutun näköinen paikka, mihin pitää mennä. Ei, kun olisi osannut arvata. Ja olisi hoitanut kaksi kärpästä yhdellä huitasla. Patum! Mutta kun ei. Hoidetaan sitten tälle. No, tämähän paikka me tiedetäänkin jo. Sitten vähän ylemmäs, jos meitä... Mene! Älä ujostele. Täällä menee liian pitkälle. Hyvä, jäljellä!